Tervetuloa Kawasakit ja nyt mä näytän miten mä teen Fireball Jumpia. Tää on tommonen bedwarspractice.club serveri, missä voi treenata ja kaikkea tällaista. Niin nyt mä treenaan niinku Fireball Jumpia. Vaikka mä osaankin. Ja silti treenaa. Ja tässä on erilaiset levelit, jos katsoo oikealta. Nyt mä olen 9, 10 ja levelillä. Oikein kuoli. Noin. Mä vaan haluan näyttää miten se toimii. Mä osaan näitä, mutta mä haluan näyttää, jos te ette tiedä miten nää toimii. Mä vaan niinku... Mihin? Mä vaan niinku hyppään ja kun hypän mä heitän alas. Niinku... Mihin? Tonne. Vitsi. Voi jumala. Vitsi. Mä näyttää, että se ei oo edes niin vaikea. Mutta. Mä näytän nyt TNT Jumpia. Se on paljon vaikeampi. Siis. Niinku sä pistät näin sitten TNT ja sitten noin. Se voi näyttää, että se on helppoa, mutta se on aika vaikea, koska sulle pitää vielä tajuta milloin mennä. En ehtinyt. Se on aika vaikea. Ton takia Hypixelissä Bedwarsissa se maksaa 8 kultaa ja se on aika paljon. Ja niinku Fireball Jump on helpompi, paljon helpompi. Ja niinku paljon järkevämpi ostaa, koska se maksaa vähemmän. Pitää vielä laskea. Venakaa, mä lasken. 1, 2. Eli 3 sekuntia. Eli mä menen kun on 2 sekuntia. 2 sekuntia. 1, 2. Vitsi. Venakaa. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. Yes. Se on aika vaikee. Mä en tiedä miten teille, mut mulla se on aika vaikee. Sun pitää vielä laskea ja Fireball Jump on paljon järkevämpi tähän. Mä nyt en laskenut, mä en vaan laskenut, mä en tiedä miten mä tein sen. Miten mä teen sitä? Mitä? Mä sain sen, mutta niinku tulkaa tähän serveriin ja oppikaa niinku tehdä erilaisia juttuja. Mä voin näyttää mitä tässä on. Tässä mun lempi on niinku tää
Jos mä treenaan niinku... Vitsi. Venäkään. Vitsi, se on aika vaikea, koska sulle pitää kahdella... Vitsi. Siis ihan sama. Mä vaan halusin näyttää tän... Mitä? Äsken. Mä halusin vaan näyttää tätä serveriä. Kiitos ja moikka. Moikka.